Moikka. Se on viimeinen valmistava EM-peli tänään Helsingin hallissa. Minkälaisen fiiliksi lähdetään Ukraina kaatamaan täällä? No, erittäin hyvillä fiiliksillä. Kiva päästä kotiyleisön eteen. Meillä on hienot fiilikset tuolla Tampereelta muistissa ja laitettu kampaukset kuntoon ja juhlapäivä kaikilta osin. Ja Ukraina vastaan pelattiin viikko sitten Sloveniassa ja tuli pari pisteitä takkiin. Milläs voitto käännetään ottelu voitoksi tänään? No, yritetään tuoda vielä kovempi intensiteetti puolustukseen. Puolustuksessa me oltiin muutama tilannetta lukuun ottamatta niin aika hyviä ja uskon, että me ollaan raikkaampia jalalla, joka tarkoittaa, että me heitetään tää kotihallissa paremmin kuin siellä, niin kyllä se kääntyy siitä. Ja viimeinen 12 on just julkaisu tässä näin, että onko tärkeää, että saadaan pelata viimeinen peli niillä 12 kisoihin lähtevällä pelaajalla? No, ilman muuta, että saadaan niinku roolitukset selville ja pelaajat pääsee niinku pelaamaan niiden kanssa, kenen kanssa kisoissakin pelataan. Kilpailu on ollut kovaa ja on tosi tietysti niinku kaikki on ollut sitoutuneet tähän brokkikseen ja vähän sääli niiden puolesta, ketkä ei pääse, mutta näillä mennään nyt. Ja tietenkin aina mukaan päätä 6,5 tai 7,000 huutavan susifanin edessä. No, se on juuri näin, että siihen ei oikeastaan tutu ikinä, että kotipelit on ihan plussaa ja ekstra meille kaikille.